Mistä media vaikenee? Mitä sensuroidaan? Kuka? Miten? Miksi? Vieraaksemme saapuu sarjakuvataiteilija Ville Ranta. Hänen kommenttinsa Muhammed-pilakuviin sensuroitiin viime vuonna, ja nyt hänen kommenttinsa tähän sensuuriin puolestaan sensuroitiin journalismikritiikin vuosikirjasta. Aamulehden vastaava päätoimittaja Matti Apunen, miten uskottava tämä journalismikritiikin vuosikirjan sananvapauskeskustelu nyt on? No ei kovin uskottava tämän jälkeen. Tässähän on klassinen sensuuritapaus, jossa akateemiselta maailmalta niin sanotusti tuli vetelät housuun, pelästyttiin sitä, mitä tästä voisi seurata, otettiin pakit, kiellettiin sensuuri, tehtiin kaikki nämä klassiset virheet, ja dosentit joutui kerrankin istumaan omilla housuillaan tuleen näissä julkaisukysymyksissä, ja näin kävi. Niin, mitä Aamulehti sitten sensuroi? No me nyt ei sensuroida kuin typeryyksiä keskimäärin. Kuka se määrittelee, mikä on typeryys? Ei, vastaava päätoimittaja. Vakavasti puhuen, me ei sensuroida aina edes typeryyksiä, koska aito sananvapaus kestää myös vastenmieliset ja huonot mielipiteet. Näin on, hyvä pointti. Tervetuloa myös Anna-Stiina Nykänen Helsingin Sanomista. Kiitos. Sensuuri on vaikea asia. Ainoa, mikä nyt on aivan varmaa, on se, että tämän lähetyksen jälkeenkin meitä arvostellaan siitä, että emme uskaltaneet puhua siitä, mitä sensuroidaan oikeasti. Mutta mikä ei mene mediassa läpi? No ehkä mun mielestä olisi ollut tavallaan kiva myöskin kysyä ihmisiltä nyt, että ei sitä, että mikä on ollut viikon uutisaihe, vaan mitä tällä viikolla on sensuroitu, koska on kansalla on myös paljon mielipiteitä siitä, että mistä vaietaan. Vai onko se niin, että se on sellainen yleinen käsitys, että sensuroidaan, mutta oikein esimerkkejä ei tahdo helposti. No ei varmaan, jos. Eikä menkö mä sitä ihmettele, koska ainakin voidaan puhua siitä, että miksi joku yksittäinen media vaikenee jostain, mutta nykyään niin kuin tavaraa tulee joka puolelta niin hirveästi, että kyllä jokainen varmaan saa äänensä kuuluville, oli sitten tyhmää tai fiksua sanottavaa. Yleisössä on Ylen MOT-ohjelman toimittaja Riikka Kaihovaara, joka teki helmikuussa jutun huumeiden käyttörikosten kohtuuttomista rangaistuksista. Riikka, millaista palautetta sait tästä jutusta? Niin, tämä juttuhan käsitteli siis sitä, että miten hyvin poliisi ja syyttäjän viranomaiset toteuttavat lain kirjainta ja henkeä, koska lakihan sallii rankaisematta jättämisen. Jos määrä on vähäinen tai huume on mietoa. Mikä oli palaute? No palaute oli se sitä, että lopetan TV-luvan maksamisen, tai loppuu se huumeiden käyttäjien hyysääminen, kun huumehörhö ajaa autolla lapsesi ylitse. Eli niin kun edes tämmöinen hyvin neutraali, rationaalinen ohjelma, mikä se mun ohjelma mielestäni oli, niin se on liikaa. Eli huumeista ei voida puhua muuta kuin tällaisessa ongelmadiskurssissa. Apusen puheessa muun muassa toistui sana ongelma jatkuvasti, ikään kuin huumeita ei voitaisi lähestyä muusta näkökulmasta. Hyvä. Mistä sä itse et tekisi juttua, vaikka ihmiset kuinka pyytävät? No, multa on muutaman kerran pyydetty tekemään juttua ulkomaalaisten tekemistä rikoksista. Ja tää on semmoinen, missä mun oma etiikka pikkusen pistää vastaan, koska vaikka näin tilastollisesti olisi, että ulkomaalaiset tekevät enemmän rikoksia, niin se vaan todennäköisesti pönkittäisi ihmisten ennakkoluuloja tämän asian uutisoiminen ja käsitteleminen. Siis sä tiedät tämän jo etukäteen? Olen ehkä hieman pessimisti tässä suhteessa, vaikka taustalla olisi työttömyyttä, syrjäytymistä, kaikkea tällaista, mikä selittää sitä rikollisuutta, eikä suinkaan se, että tietty kansallisuus on taipuvainen rikollisuuteen, niin silti. Hyvä. Otetaan pallo tästä siis. Tässähän on aihe, josta liikkuu paljon uskomuksia kansan keskuudessa, mutta media ei sitä oikeastaan käsittele. Luoko tällainen vaikeneminen maaperää ulkomaalaisvastaisuudelle? Siitä nyt kokonaan on vaiettu, ei mun mielestä niin voi sanoa. Mutta aika vähän käsitellään. Ihmiset selvästi elättelee sitä ajatusta, että tämä on suuri ongelma. Luuletko sä, että ihmiset ihan hirveästi miettii tätä asiaa? Voi olla, joo. Sano sä nyt päätoimittajana, sähän vastaat. Niin siis, sä voisit teettää. Jos puhutaan nyt vaikka ulkomaalaisten rikollisuudesta, niin jos sitä käsitellään, sitä aihetta sanotaan, että aina nämä kaivetaan esille, aina liioitellaan, aina halutaan osoittaa, että he on jollain lailla niin kuin silmätikkuina. Jos siitä ei kirjoiteta, sitten sanotaan, että miksi ei kirjoiteta, että mikä on niin kuin se oikea määrä. Ja jos he tekevät esimerkiksi rikoksia niin kuin samassa suhteessa kuin tämä valtaväestö, niin mistä me silloin kirjoitetaan? Pitääkö siitä kirjoittaa, että tehdään samassa suhteessa kuin valtaväestö? Niin, ehkä sitten pitäisi koettaa siitäkin kertoa, että tosiasiahan on se, että tilastojen mukaan 1,3 tai 1,5 kertaa enemmän kuin kantaväestö. Mutta tämä ei selvästikään ole mennyt kansanjoukoille läpi tämä ajatus. 1,5 kertaa tai 50% enemmän, se on siis, eikö niin? Jos esimerkiksi raiskauksiin
syyllistyy niin, ulkomaalaisia. Miksi sä muuten valitsit, tämäkin on tätä mediakritiikkiä, miksi sä valitsit, miksi sä haluaisit sanoa niin, että 1,5 kertaa enemmän eikä 50% enemmän? Eikö se ole sama asia? Se on sama asia. 50% kuulostaa paljon pahemmalta. Suhteellisesti. Jos ajat, okay, jos sä ajat, Timo, 50% okay, enemmän ylinopeutta kuin minä tuolla liikenteessä, niin oot sä kaahari, jos mä oon keskivertoihminen. Niin, no, kun sä ajat joka tapauksessa ylinopeutta, niin mä oon erittäin vaarallinen kaveri. Näin näitä lukuja käytetään, niin. Mielikuvat muuttuu. Selvä. Toinen asia, mutta jos... Yksi, niin. Minkä mä nyt tuossa, kun kerran ollaan median kulissien takana, niin, niin siis kyllä on, se ei ole ratkaiseva asia, mutta on myös niin, että on tiettyjä toimittajille kiusallisia asioita, joissa voi miettiä, että jos voi mennä hajuvesimessuille, niin menenkö sinne mieluummin, kun tartun tähän aiheeseen, joka on, ei siksi, että aihe olisi vaikein, mutta että esimerkiksi, että se herättää tietyissä ihmisissä hyvin kiihkeitä tunteita ja... Ja tällaisia on niin kuin, nimenomaan tämmöisiä niin kuin riitakeissejä, miksi on tosi paljon, joissa on niin kuin sillä, että haluanko mä, onko mun nyt ihan pakko sotkeutua tähän soppaan. Että kyllä sekin varmaan pikkusen siihen vaikuttaa, että kaikki ei ole ihan hirveän innoissaan lähdössä niihin niitseet vimään. Vielä se toinen sellainen aihe, josta vallitsee tällainen yksi totuus, joka on tämä ilmastonmuutos suurena katastrofina. Ja se on aika helppo ymmärtää sen takia, että kaikkihan me vastustamme ilmastonmuutosta. Mutta onko muita tämmöisiä hyviä asioita, joiden takia katsotaan näitä faktoja vähän valikoin? Saanko me käyttää loput 20 minuuttia näiden kertomiseen? Näitä on nimittäin pitkä lista. Milloin te olette nähneet viimeksi kriittisen jutun Stakesista? Milloin te olette nähneet viimeksi kriittisen jutun tietosuojavaltuutetusta? Tai tasa-arvovaltuutetusta? Milloin te olette nähneet viimeksi kriittisen jutun kehitysmaatutkijoista tai naistutkijoista? Milloin te olette nähneet kriittisen jutun kirjallisuuden Finlandia-voittajista? Jatkaanko me vielä? Näitä ihmisiähän ei saa käsitellä kriittisesti. He on arvostelun ulkopuolella. Kuka tahansa 30-vuotias näyttelijällä, jolla on mikä tahansa yhteiskunnallinen näkemys, siihen ei suhtauduta kriittisesti. Ihastellaan, että kuinka hienoa hän osasi muotoilla sellaista. Toisaalta mun mielestä on myös niin, että ei voi mennä leipäjonoon ja käydä selvittämässä, että kuinka moni ihmisistä on oikeasti köyhä ja onko mahdollisesti mukana. Miksei? Myös. Ei sellaista kuitenkaan tehdä, koska se olisi leimaavaa sitähän ja se juuri olisi sitä, että tehdä uskottavuus. Mutta se on mun mielestä samantyyppinen sellainen, että okei, me on joitakin asioita, joissa me ei... Me pauhataan köyhyydestä. Köyhyys on nyt niin kuin tämän ajan huumeet. Leviää käsiin. Kaikki on köyhiä. Minä olen köyhä, joo. Sinä olet köyhä. Ja monet ihmiset, vanhemmat ihmiset esimerkiksi on ollut tosi hämmästyneitä, kun niillä menee mielestään ihan hyvin ja niiden tilanne ei ole muuttunut miksikään. Mutta kun köyhyyden suhteellisuus muuttuu, ne yhtäkkiä on tipahtanut köyhyysrajan alapuolelle ja toteaa olevansa köyhiä, vaikkei niillä ole mikään muuttunut. Mutta siis onko tässä nyt siis näin, että on tällainen niin kuin hyvien asioiden diktatuuri, että mietitään vähän liikaa sitä, että minkälaisia seurauksia jollakin jutulla on, mitä vahinkoa voi aiheuttaa. Tällähän esimerkiksi kyllä, Kekkosen niin aikana mielestä, perusteltiin sensuuria. Joo, mun mielestä siinä on paljon enemmän sitä, että siinä ei ole tuollaista niin kuin aktiivista sensuuria ja tietoista, vaan silleen, että oikeasti joo, ollaan hyvällä asialla. Mutta nykyään on tietysti se puoli, että kun on niin paljon enemmän medioita, niin myöskin ne niin kuin ristiriitaiset äänet kyllä nousee paremmin esiin. Ja luo myöskin paineita siihen, että mitä valtamediat sitten tekee. Niin siis, jos me nyt arvostellaan esimerkiksi Amnesty Internationalia, jota ei saa arvostella tiedoksi kaikille, niin jos me arvostellaan Amnestyä, niin ihmiset ajattelee, että no, kuka niiden mielipidevankiresukoiden puolta pitää, jos mekin tässä nyt vaan arvostellaan Amnestyä. Niin, kuitenkin. Ja on myös niin taas kerran tähän, että mitä toimittaja itse ajattelee yksityisyydessään, niin voi olla myös niin, että tämä nykyinen, että toimittajista, että journalismikin henkilöityy ja toimittajista itsestään tulee brändejä, niin kyllä sekin ehkä voi vaikuttaa siihen, että sopiiko tämä mun profiiliin ja antaako tämä musta ihan väärän kuvan. Että kyse on myös siitä, että minkälaisen kuvan minä annan itsestäni, eikä vaan, että minkälaisen kuvan mä annan maailmasta. Kuulostaa aika masentavalta tuokin, mutta hyvin konkreettisesti näitä uutisoinnin seurauksia mietittiin reilu vuosi sitten, kun ääri-islamistit suuttuivat tanskalaisen Jyllands-Postenin Muhammed-pilapiirroksista. Sarjakuvapiirtäjä Ville Ranta on joutunut sen jälkeen kahdestikin sensuurin kynsiin.